Mun mielestä ihmiset eroivat sen takia, että ne kosii väärään aikaan. Ihmiset kosii silloin, kun kaikki on hyvin. Se on sama kuin ottaa, niin kuin, ottaa niin kuin jallun ennen valomerkkiä viimeiseen. Mä haluan, että tää ilta jatkuu ikuun. Eikö oikeesti? Ihmiset saatana kosii aina kaikki romanttisissa paikoissa, kun ne haluaa, että tää hetki pitää ikuistaa. Oikeesti ne on, me oltiin Karibialla ja sit me mentiin uimaan ja sit siellä tuli pinkkejä delfiiniä meidän ympärillä. Yks sana, joka tarkoittaa delfiiniä, sit olette luotuja toisillenne. Sitten Medusa teki sydämen ympyrän siihen meidän ympärille ja pilvissä luki meidän nimet. Ja sit kun me tultiin maihin, niin kaste, mä tanssin river dancea siinä ympärillä ja sitten. Ja silloin mä ajattelin, että mä haluan, että tämä jatkuu ikuisesti.